No niin. Sehän on perjantai ja tämmöiset kaverit viiä nyt koirapuista. Kruuno ja Tahvo. Tahveli. Tanskan tokki on nyt viety toisen paikkaan siksi aikaa tuonne maaseudulle, kun sillä on juoksut, niin ei pysty tiellä pitämään, kun nämä kaverit nousee semmoisen ilipäs, että ei mitään järkeä. Sitähän on niin hirveästi aina kyselty, että miksi et emäntee kuvua ja miksi et kuvua sitä ja miksi et kuvua tätä. Niin se yksinkertainen syy on aina siihen nyt, että sillä kun naispuolisia ihmisiä näkyy videolla, niin siellähän tullaan heti runkkarit, ketkä ei ole sitä pillua nähnyt, kun sitä tietokoneen ruudulta, niin avaa tummaa. No nyt mitä viimeis emäntä tätä kuvasin, niin sieltähän tuli heti, että huora ja rumaa huora ja plää plää plää, niin kyllähän te ihmiset tiedätte, että runkkarit on runkkareita. Kun ei pillua saa, niin sitä ei saa, niin sitä pitää sitten vähän avautua sillä netissä. Ei oo seurana, kun se vitun tietokone päätä ja näppäimistä ja munkkipussa. Minkäs sille mahtaa? Minkäs sille mahtaa? Sehän on tosiaan, kun se mentaalisavuke on, niin se on se Ylen kioskiohjelma, sitä kuvattiin. TV2, kun se nyt tuli. En minä tiedä mikä päivä tullut, onko se tullut jo vai. Tai ainakin se löytyy sieltä YouTubesta Ylen kioskin kanavalta. Kanavalta, että mitä sinä rupateltiin ja näin. Enkä tiedä. Enkä minä muista, että oliko se telekkari, tuliko se telekkari, että eri pätkiä vai en minä. Mutta kuiten niin. Kohta lähtee salilla käymään ja ihan perusjuttuja tuas touhuta. Katsokkepas. Tämän näköinen kaveri. Siellä se kuraala täikössä on nuomossa uittanut. Tämän näköinen kaveri, kun se pitäisi sisälle viiä. Tämmönen kaveri. Nuoma on sonnassa kuule. Sehän perkele kuule yksi kerta tuossa niin kissa. Paskan tehnyt lattialle kuule niin. Bruno oli semmosen kuraa paska, oikein kissa vetänyt kuule niin. Tämä kaveri, tämä musta. Black Burton, niin tämä oli siellä paskassa kuule rypeämässä. Semmonen paskamurja niin on tämä. Itse on mua nuomua hinkas kissan paska. Varmaan se on ollut niin hyvää hajusta, niin piti vähän itsensä paskaa hintata. Koetitko se leikki? Nyt on saatu kaikki tavarat tänne. Tuolla se minun sohva ja tuolla kanssa minun sohva. Tuolla nyt tuo kangassohva, tuossa nyt koirat, poppakka sitten olleen. Näin, mutta... Kaikki tavarat on saatu tänne! Eilen tosiaan sai siivottua sen asunnon ja entisen asunnon ja näin poispäin. Sepä on nyt historiata. Historiata se siellä.